Terve! Tuossa sanon, kerroin aiemmalla videolla, yhdellä aiemmalla videolla, kun äijäsähkökaus alkoi perjantaina, jäljetään sunnuntai-iltaan, niin perjantai-iltana alkoi äijäsähkökausi, kävin pelailemaan ja sitten mulla pohja, oikea pohja siellä alkoi kiristää pahemman kerran. Pelasin sen illan siinä kuitenkin tunti vähän reilusta sählöjä, meni ihan ok. Pohje kesti vaikka kiristikin, niin siitä on tosiaan se pari vuorokautta, nyt olen lepuuttanut tuota pohjetta ja tänään oli sitten lentopallovuoro. Sinne menin. Se on tänään ollut ihan ok tuo jalka. Pikkasen on sitä venytellä sillä lailla, ihan pientä semmoista tuntoa ollut, mutta ei pahaa. Niin menin lentikseen ja siinä sitten lämmittelyssä niin otin tota, mä en voi sanoa tästä sitten juoksuaskelia, vaan semmoisen pikku pallon perään semmoiset hölkkäaskeleet, niin siinä heti kun tuntui, että ei tämä olekaan ihan kunnossa vielä, ei siinä mikään revennyt tai sillä lailla paukahtanut. Yritin siinä sitten lämmitellä hyvin sitä, venytellä siinä vielä ennen peliä, mutta totesin, että ei se vaan nyt ole hyvä ja ei kannata jäädä pelailemaan. Lähdin sitten pois, menin tuohon salille, tuohon viereiselle fysiosin salille ja siellä sitten olin semmoisen puoliskotunnin vähän jumppailemassa, venyttelemässä. Tein ihan kyllä jalkaprässiäkin, mutta tosi kevyillä painoilla, semmoisen 50 toiston sarjoja. Eli tota, siinä tulee ihan tämmöistä suoraa, kevyttä liikettä, niin siinä ei tuntunut kipua ollenkaan. Mutta siellä lentiksi, tulin pois sieltä salilta sitten ja kävellessäkin huomasin, että kyllä olisi, jos olisin sinne lentikseen jäänyt, niin olisi varmasti tuo pohje paukahtanut siinä pelatessa ennemmin kuin myöhemmin. Se on paha tietysti semmoiset äkkinäiset repivät liikkeet ja kiertoliikkeet. Kyllä olisi varmaan paukkunut, että nyt ei auta kuin lepuuttaa ja yrittää sitä hoitaa ja venytellä vähän. Vähän harmitti, kun en päässyt pelaamaan lentistä, mutta lohtu on kuitenkin tässä. Nimittäin ennen kuin menin lentiksi, niin kävin paikallisessa K-kaupassa. K-Market eväsrepussa. Ja kauppias siellä tarjosi muutaman tuotteen mulle testiin. Testi. Tässä on yksi niistä. Katsotaan kaksi muuta sitten toisella videolla. Ja tosiaan tämä nyt on tehty sitten kaupallisessa yhteistyössä tuon meidän K-Marketin kanssa. Niin. Kauppisella tarjosi tämmöistä muumilimpparia. Raparperi mansikka limpparia testiin. Vähän sillä valot valaisee ja heijastaa, mutta ton näköinen on tuo pullo. Tää on ollut tuolla mulla jääkaapissa nyt on sen salilla käynnin ajan, niin tää on ihan kylmä. En oo tätä ennen juonut. Onko tämä jonkinlainen uutuustuote? Onko tää yleensäkin niinku uutuustuote vai onko tää vaan tuolla meidän K-kaupassa uutuustuote? Mutta muumi, raparperi, mansikka. Niin ensi purasu. Nyt sitten. Aika jännän makusta. On jännän makusta. Hyvän makusta. Ehkä tuo raparperin maku siitä nousee niin kuin vähän voimakkaammin. Mansikamaku jää pikkasen taustalle. Tämmönen jälkimaku jää vähän suuhun. Ei paha ollenkaan. Ensimmäisen kulauksen jälkeen jäi voimakkaampi. Nyt kun tämä hörppi tässä vähän tiheään tällainen, ei jää niin voimakas jälkimaku. Tämä ei ole ihan tämmönen perus jaffa, ei, niin kuin muumilimpparit nyt yleensäkään ole sellaisia, mutta en ole kyllä muumilimppareita juurikaan juonut, että en ole sillä tavalla asiantuntija.
On kyllä hyvä. Hyvän makuinen, ei voi moittia. Muumi, raparperi, mansikka. On tää sillä hyvä, että tässä on vähän semmoista niinku tavallaan makuakin niin jos on jotakin perusjaffaa tai fantaa tai näin. Niin nehän on semmosia tuttuja. Tai joku Coca-Cola tai muut niin Pepsit, niin ne on niin semmosia tuttuja. Sanotaanko hyvin tasaisen makuisia. Tässä on selvästi tulee semmoinen erilainen maku ja jää semmoinen vähän jälkimaku. Joo, selvästi. Selvästi vähän semmoinen erilainen. Siis toki tämä on ihan eri makuinen kuin tässä on raparperi, mansikka, mutta tuota niin semmoinen niin kuin jää semmoinen oikein suuhun semmoinen, että tulee semmoinen erilainen maku. Kyllä tätä uskaltaan suositella ihan rehellisesti. Kannattaa kokeilla. Tästä on energia sisällä. No. Jonnin verran. Jonnin verran energiaa, mutta sopivasti. Sopivasti. Joo. Kohta on pullo tyhjä. Kyllä tuo menee varsin näin reenin päälle tuolla janojuomana, niin varmaan menisi moni muukin joo, mutta tääkin menee kyllä oikein hyvin. Että kannattaa kokeilkaa muumi raparperi mansikkaa. On hyvä makusta. Kaksi muuta tuotetta, mitä sain sieltä, niin katsotaan ne tosiaan sitten muilla videoilla. Ei muuta kuin illan jatkot. Sunnuntai-ilta, huomenna taas töihin ja palaillaan.